This programme contains strong language, sexual scenes and references from the outset and throughout. Hempa ja Jakekaan sama katoa, mä en todellakaan tiedä mitä tästä tulee tapahtumaan. Kämppä oli ulkopuolelta aivan jäätävän hyvän näköinen ja sisältä ihan valtava. Ensimmäinen juttu minkä mä näin oli se, että on vittu rappuset. Stairway to Heaven. Muodossa on selkeät säännöt. Ei vammaisia, ei eläimiä, eikä vittu miehiä, vaan pelkkiä tsumuja. Vittu mitkä kriteerit, sinne ei oo menossa kukaan. Jakke sai vittu hyvä idea. Kutsutaan kaikki tutut tänne, talo täyteen miehiä, naisia. Vitusti tsumui, vitusti jätkiä. Vedetään drinkeroit ku vittu lonkeroit. Pullaminkkei, downerdrinkkei ja sit Geordie Shoris. On kaikki kyse. Pidetään ihan sikahauska ilta. Ja kaikki tietää, mihin se ilta tulee päättyä. Mä oon tikis, mä oon pelis, jättipelis. Käykää solkus, ladatkaa haulikot ja laittakaa turvavyöt kiinni. Tästä tulee viilikyyti.